No niin, tervetuloa. Tervetuloa matkaa. Nyt on ollaan Vesijärvellä. Ajateltiin tehdä tämmönen uudenlainen vähän video tänne meidän kanavalle. Kuvataan vähän eri paikkoja. Kerrotaan mistä ollaan otettu kalaa, piirretään karttaan kuvat, onko tullut mitään. Meillä on tällä hetkellä tämmönen vähän erilainen kalusto alla. Tämmönen vähän isompi, päivitetty vähän kalustoa. Vähän isompi vene nyt tällä hetkellä. Ja nyt on eri mies kameran linssissäkin, että siellä on Tomikin nyt pääsee sieltä. Taustapiruksi. Niin. Tarkoitus olisi kuhaa ahventa ruokakalaksi ottaa. Meillä on sumppu pyörimässä tuolla. Pitää muistaa vastuullinen kalastus nyt, kun on vedenlämmöt korkeita. Ei turhaan pyydetä mitään kalaa. Ja kaikki ruokakoon kalaa olisi tarkoitus hyödyntää ja tehdä ruokaa. Tämä on meidän toinen kerta nyt Vesijärvellä. Viime reissu oli ihan hyvä. Saatiin yksi mittakuha perholla. Nyt vähän liioitellut. Joo, sitten semmoinen toistakymmentä hyvän kokoista ahventa. Meillä on ensimmäinen paikka, laitettiin keulakone alle ja spotlockiin. Katsotaan, otetaan videoista sitä mukaan, kun jos kalaa tulee. Tähän kuvaan on merkattu nyt veneenlaskupaikka, mistä me laskettiin vene. Ja ensimmäinen kalapaikka oli oikeastaan, sit katsottiin vaan semmoinen patti, mihin oli suht matalaa vettä. Ja siinä oli tosiaankin ensimmäisen kerran, kun tultiin, niin oli niin matalaa se vesi, että meinattiin ajaa karille, koska se vesi, siinä on semmoinen patti, mikä nousee käytännössä ihan veden pintaa. Et sen suhteen kannattaa ihan rauhassa tulla siihen. Ensimmäisellä kerralla, kun käytiin täällä, niin tosiaankin se kyseinen kalapaikka antoi todella paljon paremmin kalaa kuin toisella kerralla, että silloin oli vielä toi viime kesän kuumimpia päiviä, silloin oli vähän vajaa 30 astetta lämmintä ja silloin saatiin sitten ihan hyvin sitä ahventa. Tää voi olla täältä kanalla. Tai jotain särkeä, mitä tässä. Mä lähden. Voiko vähän vinossa? Liikkuuks ne? Ei oo helppoa tänään, ei oo. Ihan täynnä tuolla. Paljon on kalaa, mutta ei se ota oikein nyt. Kello on niin vähän vielä, niin ei tunnu syövä. Se on vähän syvemmällä vielä. Möllöttää tuossa pohjassa. Yksi pikku hauki tuli äsken, mutta perholla. Eipä oikein muuta. Se voi olla, että menee auringon ottamiseksi itse tämä aamupäivä tässä, tai päivä. Ei. Kagelsoni. Se on varmaan heinä. Ja se nousee Eihän. Tässä kyllä mikä pohja nää. Jigi siihen, missä oli se läjä tuolla. Se hävisi se läjä. Niin, no se lähti karkuun. Ei ole. Kokeillaan nyt huvin vuoksi popperi. Tällä hetkellä.
vähän tämmönen tyyni ja kala on vähän laiskaa, niin katsotaan tuohon kivikon päälle. Ei ekalla heitolla. No heitetäs tonne kunnolla kivikon päälle. Niin. Ei vieläkään, heitetäpä sitten tuossa onkin kalaa käy pintomassa. Mitäs tuosta? Sitten oli paikan vaihto, vaihdettiin toiseen paikkaan tuohon pienen matkan päähän ja tästä on myös tullut, mutta ei lähellekään niin hyvin kuin tuosta edellisestä ensimmäisestä paikasta. Että nämä on ollut ihan hyviä, täällä nämä patit, tämmöisiä perusvarmoja ahvenen kalastuspaikkoja. Otetaan nyt se ensimmäinen kala, on ollut vähän huono. Vähän huono. No liivit samalla poikkeen. Noin. Äsken tuosta purin. Otetaan hänet ylösesti. Tähän mullekin sitä perhän, niin mun pitää olla koskaan. Jaa. Eipä se ottanut. Tossa pomppii ihan hyvin tossa. Oho, kiva kun mulla on tää pedaali täällä, niin on hyvä pyöriä tota. Sieltä. Nyt just sinne parven sekaan saatiin. No vissi astui johonkin. Tää on vähän hankala pyöriä nyt täällä. Ottaako tosta? No ei ota. Niin, siinä on kalautus. Ei.
Katsotaan, kun isäntä ottaa perhokalan nyt. Niin. Ekaa kertaa vapaa kädessä niin näissä hommissa. Tuonne vähän eteenpäin. Joo. Ja perässä, kato. Kauhea oli. No, mulla ei ollut se yhtään perässä edes, että on tuo nyt parempi. Minä vähän siirrytään. Ei jää ainakaan perhosta kiinni, että jos ei kalaa tuu, niin siinä tietää sitten. Niin, miehes vika. Tietää sitten mitä, mihin kattoa, niin peilissä on ihan hyvä kuva sitä kun kattoo. Niin. Vähän kyllä huonosti menee noin hännät. Ei kalaa sitä niin kerkeä kattoo. No ei. Tuolla ne muljuu tuolla edessä. Tota. Sinne vaan. Tossa. Hyvä kivi. Rinteeseen spottiin. Mennään tuonne päätyyn. Vähän jyrkempi rinne. Heitä nyt yksi tuonne. Joo, eikö tässä nyt välivedessä kalaa. Metrissä. Mä sanoinkin, että vedetään tähän spotti tähän. Joo. Selkeästi tämmönen hitaampi uittu, kun mä vedin aika nopeita strippauksia. Ei vielä, ehkä se vielä jossain kohtaa. Ihan jonkun verran nirsoa kalaa tällä hetkellä. Voi olla kuhakin. Nyt on iso kala joka tapauksessa. Tai parempi kala, mitä nyt tässä niinku... Varmaan kyllä hauki, mutta... On kyllä aika sellaiset nopeat liikkeet. Voi olla nyt se iso ahve. On kyllä vitu iso kala ainakin. Hauki. Juu. Mikäpä muukaan? Rippingräppi. Juu. No niin. Sitten vaihdettiin kolmanteen paikkaan. Tää on tämmönen patti, mikä muodostaa tämmösen jiin. Tässä on ihan samalla tavalla kivikkoa kuin tuolla muualla, mutta ihan hyvä paikka tääkin. Lotisee niin hitosti, mutta eihän tätä mitään meinaa tulla kuin haukia. Haukia vaan. Mulla on perho rikki.
ei kai. Mm. Varmaan yritän törmäilen siihen. Paljon on kalaa, mutta en tiedä. Millä sitä ylös saisi? Siinä sitä näköjään työtä. Kyllä pitää iso. Mm. Kato, sieltä tuli. Terässä. Ahven parvi. Pikku abbor. Ne seuraa tota mun siiman tota. Niin oho, hyvä parvi. Se, joo, hyvin tässä kyllä on ahventa, mutta kyllä tässä varmaan isompaakin on jossain. Mihin sä siirryt? Tonne päin. Joo. Se auki, kun se matala. Tässä niinku. Mä jos. Tuolla pomppii. Mä laitan just sen parven päälle. Pomppii tota pientä. Onko se nyt se rinne tässä vasemmalla? Siimat sotkussa niin kuin aina. Rupee olemaan vähän kierteellä tää perhosiima, niin se tekee vähän solmua. Ei se menoo haittaa. No. No. Perhon aika. Just, just. Tää on ollutkin niin hyvä tänään, sanon ainakin kaksi kalaa. Kaksi haukea ja yhden ahvenen. Ja. Sieltäkö tulee? Lotisee vähän joka puolella. Niin. Ahveni ei kyllä oikein. Ei vitti samaa. Häh? Meinasko? Very good. Nyt tulee sitä aika hyvä taalut, että kiva tässä keulassa. Jöi. Konekin haukkasi ilman. Missä liekuhat on? Ei ottanut. Voi voi.
Ne on siinä rinteessä, mutta missä se rinne nyt? Jotenkin tuossa edessä. Tää heittää tätä rystyltä. Ja aina kiinni jossain. Tää on kyllä vähän tämmöstä. Oikein edessä kyllä pomppii niin kuin ihan joka puolella. Normaalisti nämmöisistä paikoista nyt jotain tulee ylöskin, mutta ei tänään. Ei tänään. Hauki on ainoa, mikä on jollain syönnillä, mutta ei näin muuta. Tänne tää uppoo vähän. Kunnon lupautus sinne pohjatuntumaan ja sieltä sitten. Joo. Sä heitit sädiä tässä. Voi perse. Tää just kun rupee säätään, niin lipee sormi. Nyt se on tuo potkurissa. Ei oo. Mennään. Heititkö sä sädiä tässä? Et oo heittänyt. Sitä pitää ehkä kokeilla vielä. Semmoset bileet käytös edessä, että sitten tultiin seuraavaan paikkaan. Ja tätä paikkaa ei ollut montaa kertaa kalastettu. Ja käytännössä kaikki täällä nämä, mitkä täällä eteläpäädyssä on nämä viittojen sivustat, niin ne on enemmän tai vähemmän kivikoita, että ne kannattaa monesti kalastaa. Se nyt löytyi syövää kalaa, kun yksi ahven tuosta tuli jo, niin sumppuahve. Tuntuu, että ne liikkuu niin nopeasti, että pitää kyllä kohdalleen saada heittää. Ei ota shadinkään. Thank you.
Tossa on joku kohta, kun siitä tuli se hauke. Sitten on tullut nyt noita ahvenia tossa. Vähän tuolla päin enemmän tossa. Missä ne pomppii koko ajan. 10 metriä tonne. Niin. Eihän tuo ole temppu eikä mikään. Mitä? Eihän tuo siirtyminen ole temppu eikä mikään. Onko se siinä? No kokeilla. Tässä näitä on nyt. Kai tää on ihan hyvä. Vähän outo kulma vaan, mutta se vetää. Ei voi mitään, kun toi aallokko on mikä on. Niin. Tossa on se pullo, niin sit pullon vierestä. Kyllä täällä ihan tuuleekin vähän enemmän kuin tuolla. Pikkusen pinta rikki, niin se on aina hyvä. Mistä se yksi ahven nyt tuli, kun ei tule enempää? Oho, nyt onkin kaikki siimat jännästi tuolla. Jännästi se yksi ahven sieltä tuli, mutta... Voi helekutti, koko ajan tuo. Aurinko käy alemmaksi, niin kohta se varmaan syö. Tai sitten ei. Sitten me vaihdettiin illan viimeiset hitaat ja mentiin sinne ensimmäiselle aamupaikalle, mikä monesti on ollut ehkä se parhaimpia paikkoja, mitä tässä eteläpäädyssä ollaan itse löydetty. Et me ei nyt montaa kertaa vielä tätä paikkaa olla niin kuin Vesijärveä kalastettu, että suht kokemattomia vielä sen järven suhteen. Mutta sitten ei käyty yhtä paikkaa, ei tänään käyty, mikä on monesti ihan kokeilemisen arvoinen paikka, ja se näkyy tässä kuvassa, että se on niin kuin aika iso alue, mutta sieltä löytyy enemmän tai vähemmän sitä kalaa, aina se liikkuu ja mekin on saatu sieltä ihan hyväkokoisia ahvenia. Suosittelen käydä kokeilemaan sitäkin paikkaa, jos Vesijärvelle eksyy. Musiikkia ja perhokalastusta ja... Oho, kävi joku tööttää, kun he oikein siima heilat. Harmillisesti löi ohi. Tuliko sieltä kala? Nyt mä otan sen ylös, kun kävin äsken tökkäämässä. No kun just äsken kävin tööttäämässä. Eipä se nyt uudestaan töötänyt sitä. Ei koskaan.
hopeinen kuulu. Merelle siirrytään. Huppaa, minä sitten täältä puolelta yksi. No niin, ja se on tuo aivan joka puolella kiinni. Tuolta tulee kala. Se on aivan varma. Pikku upotus ja sitten pikku nypy. No, varmahan nyt ei oo mikään. Mihin mä siirrytän? Mitä? Mihin mä siirrytän? Vähän lähemmäs. Jaa. Voisin sitä kokeilla tuollaista ihan turpalevytöntä perhoa, mutta... Turpalevytöntä perhoa kokeilla, mutta en tiedä. Se on tää klassinen jalkasiima. Tosta me otetaan nyt. Vähintään 3/5 ahve. Ei sille tänään kelvannut yhtään mikään, se on toi. Ahvenkin osaa olla nirso joskus. Joo, kyllä. Ei se ota.